Missäs minun auto on? Sitä ei kyllä kannattanut enää korjata, että... Mitä? Mutta ehkä nyt on sitten syytä hankkia vähän uudempi auto, missä on airbagit ja kaikki turvasysteemit. Uusi auto ei ikinä enkä... Isä! Kukas nyt on kuollut? Eskortti. Siinä on minun auto. Onko se kaukana? Tuossa ihan vieressä. Saksassa. Siellähän se sun velipoikakin kuuluu asua. Ei muuta kuin lento Hampuriin laivalla takaisin. Sit on auto pihassa. Ai, tarviin escort. Escort, jump in. Guten Tag, kommen Sie rein. Do you have some preferences? Terve, velipoika. Ei kun sisään vaan. Tälläkö ajat? Ja asun. Me synnytään tänne, kun aika on. Ja me lähdetään täältä, kun aika on. Ja nyt on minun aika lähteä. Sä lähdit silloin ja nyt oot taas lähtemässä. Siinä sä oot hyvä. Mun lapset ei puhu mulle. Sä olet hassannut kaikki meidän yhdessä hankkimat rahat. Ich möchte nicht, dass Max in seinem Leben einen Erwachsenen hat, dem er nicht vertrauen kann. Ja. Ach so. Kaikki voi korjata. Tää nyt harmistu. Kuuluu tämä tämmönen aina seikkailu. Sun pitäis kokeilla uusia asioita. Pidän vanhoista.